poika ja mä tykkään niin paljon pojista. Oi. Vitsit. Nyt et Elmo, et me puhtaasti, että Altti voi voittaa. Älä nyt voi se vieläkin. Ei voikaan. Niin, jos tää, minkä toi Altti meni yhdellä. Aivan. Kyllä sitten itketään. Simillä varmaan arvosta kommentti. Siellä. Siellä semmonen joku hissimusiikki siellä taustalla. Älä. Se on pakko muokata. Taas se teki ton. Pool party. Vitsi, kun olisi jotkut paljupileet. Mistä sun semmonen tuli mieleen? En osaa Meillä kyllä. on Moskos paljon. Oikeesti? No niin, tänään lähtee. Ei ole koskaan kyllä ollut siellä. Onko sulla huomenna vapaa? Ei. Hitto. Mulla on lauantai vapaa. Korjaa No ei se siihen. nyt Korjaa varuiksi. Korjaa varuiksi siihen. Eiku. Hyvä. Eka korjaus. Kuvaa, mut ei se haittaa mene siitä vaan. Kiitos. Joo, tää mun hattu. Se on fancy. Jee! Joo, meni. Vesiesteeseen vaan meni. Not bad. Bravo. Nyt maaliin äkkiä, hei.